Arvaapas Markku, milloin tämä on valmis. Se on vähän niin kuin jos musiikkia soittaa kovempaa. Mutta mä näen aina onnellisia ihmisiä, kun mä ajan tällä. Kyllä se vaikka tässä istun. Moottorisaha teki siihen reijään. Miten haluaisit kuolla? Nopeasti saappaat jalassa. Missä tilanteessa valehtelet, jos valehtelet? Kerran seisot Jumala edessä, niin mitä haluat sanoa hänelle? Tässä minä olen. Kun olen minä, niin kuinka sitä voi olla sitten joku toinen? Oman arvon tunto. Mä arvostan itseäni.